Joo, mä oon käynyt SL:llä siis melkein noilla silloin, kun mä oon lähtenyt sitä vastuuttiin sen kerriksen. Tuo Matin sinne ja konekki on ollut edelleen, missä tuo rahaa. Siellä on muun muassa se kivistön päivi ja tyttö, mitä Jelle Hannasta lähtee, milloin se rotuaali. Joo. Pissi. Niin nehän asuu siellä nyt, meillä on pissi mukaista helpottomasti. Joo. Joo.